Joo, löytä tällaiset lelukuulokkeet. Kyllä ne toimii. Bluetooth-kuulokkeet toimii sittenkin. Sammutetaan nyt tää. Mistä se sammuu tosta? Noin. Joo. Nyt ihmiset, kahvia, huomenta vaan kaikille. Mä sen ihmettelen, kun en näitä kokeilin näitä eilen jo, niin ei saanut toimia. Nyt sain vasta yhdistetty ne tohon läppäriin. Hyvin ne pelaa, ei siinä mitään. Pitäähän nyt saatana kuulokkeetkin olla. Siellähän on onnen arpa. Sitten tuli tämmönen hieno tarjous taas Laslo köyhälle. Ai, saa ilmaisiksi 2 viikkoa. Joo, tuli nyt vasta noustua äsken ylös. Kello oli 10, kun nousin ylös. Ja... Ai. Lakana vaihdettu. Pesukone on päällä. Mitäs muuta tässä selittää? Otetaan täältä aamukahvit. Aamukahviakin on jo täällä joku keitellyt. Tää voi sanoa, että päiväkahvit. Täällä on sulkasato. Mikä ääni toi on? Tulee tosta. Tosta ei tuu mitään enää. Rupeeko se kukkimaan kohta, en tiedä. Rupee nämä silit hiipumaan talvea kohden. Siinä on vielä muutama. Siitä on tulossa uusia. Siitä teste. Joo. Nyt aamukahvia. Tai aamupäiväkahvia. Päiväkahvia ihan miten vaan, kello voi olla ihan mitä vaan. Ei se työttömällä ole niin väliä. Tarvii mihinkään lähteä, saatana. Täällä on tällään hässäkkä. Mihinkään näitä rojuja vähän kasailisi tästä. Rojuja. Ahdasta vähän on. Pitäisiköhän tää sänky purkaa, niin olisi tilaa tässä. Sais tilaa tänne. Täällä on kaikkea sälää. Pitää kaikkea turhaa paskaa hommata ihmiset nurkkiin. Kun ei sit koskaan tiedä, jos sattuu tarvimaan. Toski on tollanen joku helvetin lisädigiboksi tietokoneen sinne. Eteen hevon vittu. En oo saanut ikinä toimimaan sitä. Tiedä. Siinkin on joku saatanan adapteri. On näitä. Onks tossa virtaa muuten? Siinä olisi joku LED-lamppu. Tän voisi laittaa parvekkeelle. Mistäs tää lähti päälle? Missä se oli se reikä? Miksi nääkin tehdään nää hankalaksi käyttää? Tuolla oli jossain, kun ei enää muista. Tossa oli vissiin. Täällä on... Kato, olihan siellä virtaa. Olihan siellä virtaa, ufolamppu. Tässä on magneetti, saisikohan tästä hyvän. Ja nappula saisi olla vähän paremmassa paikka. Saisiko tästä hyvän taustavalon? Ei se näytä niin hyvin. Taustaledin. Ei se kyllä loista läpikään. Tämä voisi sille kyllä parvekkeelle valoksi. Mä en tiedä tällään lelu. Olako sammus nyt. Leluja! Pistetään se tohon. Täällähän on kaveri kellahtanut, saatana. Minkähän tän sisään laittaisi, että se pysyisi pystys.
Ei se pysy pystyssä. Säätänä. Olkoon siinä. Joo! Ei tässä taas ihmeitä, ihmiset. Ylös on noustu ja... No mutta taas toikin valo tosta turhaa palamasta. Testailin kuulokkeita, joo, kyllä ne toimii. Ei ole rikki. Kaikkia kivaa elektroniikkaa työttömän elämään. Tuomaan iloa. Tuomaan iloa. Mitäs täällä on tullut videoita jo? Pistetään tonne tulemaan. Tonne tulemaan. Katsotaas tosta vaikka metsämänin. Mitä miehen on tehtävä rännien puhdistus? Rännit on täys. Tää puiston. Missäs täällä nyt on vettä, kun ei... Helvetti, niin lunta vielä työntämään. Jäätyntä ei kohta lähde kun rakastaa. Lootootte nyt perkele päälle. Joo. Ei mulla muuta. Ruvetaan kattoo metsämänin videota tässä. Hei hei sinne taas.